Nyt sitä lunta rupes tulee. Ei me rontti sinne kynttilöihin. Sä et varmaan muuten tollasi osaa varoa, kun ei sun aikana ei ole niitä polteltu. Hei, nyt sitä lunta rupes kulkaa tulemaan. Nyt sitä lunta rupes tulemaan kunnolla. Ja sitä tulee itse asiassa aika timasti. No. On se kiva, että välillä jouluaattonakin tulee lunta. Ne on ilkeitä sellaiset jouluaatot, ettei ole niinku mitään mustaa. Nyt sitä saisi tulla vaikka metri ihan hyvin. Ei oo väliä. Ei oo väliä. Ei tarvitse päästä liikkuun mihinkään muualle kuin kuselle. Lämmintä tulee töpselistä ja kinkku pistetään ennakkotiedoista poiketen niin uuniin kello 17, koska se on 8 kilon kinkku. Se pitää siellä porskuttaa 8 tuntia. Sitten on kinkku valmista jossain kohtaa. Pitää antaa kovasti se sitten jäähtyä siinä ja näin. Hyvää joulua teille! Toivottavasti valkosta sellaista. Runsaasti valkosta teille kaikille. Varsinkin naispuoleisille.